oikeastaan. Tuolla lipeää en huuri täysillä popittelee mut jätkän yhteen ja nystellä keskustaa. Tuolla lipeää en antaa tulla vaan. Antaa tulla vaan. Vai kuinka tuiskuttaa, hän nousee uudestaan. Oikee vasen, vaiva se sama. Viikonloppu ja aukiohana. Katso muutusta valmiina mongestaan. Tuolla lipeää en huuri täysillä popittelee mut jätkän yhteen ja nystellä keskustaa. Tuolla lipeää en antaa tulla vaan. Antaa tulla vaan. Tai kuinka tuiskuttaa, hän nousee uudestaan. Valmiin. Tai kuinka tuiskuttaa, hän nousee uudestaan. Vika kerta. Kyllä kättä yhteen Malmi! Se on nyrkkitappelu! Kättä yhteen Malmille! Kättä yhteen nyrkkitappelulle! Kättä yhteen Malmille ja nyrkkitappelulle! Tää seuraava biisi menee niin, että kun mä huudan mun pizza, te huudatte mun täytteet. Onnistuuko? Vähän epäröintiä. Onnistuuko? Okei. Mun pizza. Mun täytteet. Joo, siis ne näppärimmät, jotka huomasit, kirjaimellisesti huudetaan mun täytteet. Ei siis se täyte, mistä tykkää. Otetaan uusiksi. Mun pizza. Mun täytteet. Mun pizza. Mun täytteet.